Taiteilijan tiessä musta on mieletön tavallaan tämmönen oma valinta. Sun päiviin sä voit suunnitella, miten se päivä kulkee, jos suinkin löytyy semmoista omaa työrauhaa. Perheelliselle se on aika vaikeeta. Tulee ihmisiä, jotka tulee ja menee ja soittoja ja tilanteet elää. Et aika usein, kun on paljon ihmisiä perheessä, niin tilanteessa on semmoinen spontaani luonne, että yhtäkkiä joku tarvii jotain. Niin semmoinen täydellinen luolatila, että menisi johonkin koppiin ja yksin maalaisi siellä, on mahdollista. Mutta mä tein sitä niin kauan, siis melkein 20 vuotta, että mä en halua enää olla yksin sillä tavalla. Ja olen tehnyt 1000 originaalia, eli 2023, joka on vuosi, milloin tätä äänitetään, niin on vuosi, milloin tuli 1998 vuoden debyytistäni tuli aikaa 25 vuotta kuluneeksi, että onhan se jo. Se on tämmöinen 100-vuotisen ihmisen yksi kvartaali ja onhan se kyllä melkoinen aika ihmisen elämästä. Mä oon nyt 54 ja mä koen eläneeni tosi semmoisen monivaiheisen, muutosrikkaan, mielenkiintoisen elämän. Se ei aina mennyt helpolla. Siellä on ollut erilaisia hetkiä, jolloin miettii, että mikä on suunta. Mutta jotenkin tuntuu, että niissäkin hetkissä oli tilaa pohtia, mikä olisi suunta. Me nähdään usein, että asioiden pitäisi olla selkeitä ja mennä jotain tiettyä linjaa pitkin. Joskus löytyy parempi selkeys ja suunta sillä, että luopuu siitä vanhasta linjaviivasta, mitä pitkin ajatteli, että menisi. No joo, mä voisin hengestä ja filosofiasta ja pohdinnasta kertoa monta tuntia, mutta jos mietin sitä, että mikä taiteilijana voisi tarinastani koskettaa, niin tulee mieleen tämmöinen totuuskäsitys, millä tavalla katsoo maailmaa, jossa koen, että taivas ja maa kuuluu yhteen, henki ja materia kuuluu yhteen, ei näkyvä ja näkyvä on aina ykseys, joka on tietynlainen totuuskäsitys, joka ei yhdistä kaikkia, mutta se on se, mitä mä näen maailmaa. Ja se aika paljon vaikuttaa teoksiin ja tahtotilaan, millä tavalla niitä tarjoaa nähtäville. Debyytin aika on 1998. Minulla oli ihan hirveä määrä energiaa ja kun katson vanhoja teoksia, niin mietin, että minäkö noi tein. Eli se on niin hillitön määrä semmoista elämänjanoa ja paloa ja siinä on se musa ja tanssi ja siinä on niin se, että nyt mennään, nyt tehdään. Ja se oli loputon se suoltaminen. Mä muistan enimmillään tein 14-16 tuntia maalaustyötä. Ja se ei ollut mitään hiljentymistä tai meditaatiohetkeä. Se oli rankkaa, rajua, niin kuin suoltavaa fyysistä työtä, jossa nostetaan isoja puupaloja, jossa kuunnellaan täysillä musaa, johon kuuluu kaikenlaisia erilaisia soundeja, aina hevistä latinomusaan ja rauhalliseen mantraan. Se oli niin voimakasta ja energistä elämän paloista aikaa, johon mä oon kauhean tyytyväinen sillä tavalla, että se on tehty ja ne teokset on olemassa. Tähän samaan aikakauteen kuuluu akryyllikollaasi teosteni idea, joka ajoittuu aikaan 2000-2008 plus miinus. Ja siellä perusidea oli se, että kun olen syntynyt 1969, kasasin ympärille hirveän määrän vanhoja lehtiä. Siellä oli
Suomen Kuvalehteä, siellä oli jallua, siellä oli nyyrikkiä. Se oli hauskaa ja valokuvan historia on itse asiassa aika tuore vielä. Meille media, etenkin nyt digitaalisena aikana monimedia on niin kuin normi, mutta oli aika, jolloin tämä Suomen Kuvalehti tai se nyyrikki oli spesiaalihetki, joka luettiin ajan kanssa ja se lehti myös säilytettiin. Mun omat isovanhemmat kuului tähän sukupolveen, että sitä Suomen Kuvalehteä tai sanomalehteä oikeasti uskottiin. Ja se aamuhetki, kun luetaan se aamukahvin äärellä, oli hiljentyminen, jolloin keskityttiin lukemaan maailman uutisia tai päivän kotimaisia uutisia siitä lehdestä. Tätä kautta myöskin erilaiset muut lehdet saivat uskottavuutta. Eli näissä vanhoissa lehdissä, mitä kaivoin, oli myös sellaisia kuin Seura. Siellä oli myös hymylehteäkin, vaikka se oli pääasiassa, ne oli jo mun syntymän jälkeen 70-luvulta ne, mitä mä luin. Mutta mua kuitenkin kiinnosti tutustua siihen aikaan, jolloin lehdet olivat iso juttu. Ja nyt voidaan sanoa, että media on iso juttu. On digitalisaation aika, jolloin painotuotteet ei enää niinkään ole painopisteenä, vaan nyt se on se nopea, muuntuvainen, ellei jopa manipuloivakin media, joka on sillisalaatti, omia postauksia, julkisia postauksia, epämääräistä lähdekritiikkiä ja metatietoa. Siellä on myöskin erilaista tahtotiloja, tunnetiloja, kulttuurieroja. Ja siihen rinnalle on edelleenkin säilynyt nämä tärkeät mediat, jotka ovat globaalisti hyvin vaikutusvaltaisia. Ja siellä takana voi olla isot mediatalot, joita omistaa monet eri faktorit, jotka vaikuttaa talouspuolella, politiikassa ja monella tavalla, mutta ennen kaikkea tunteiden kautta ihmisiin. Akryylicollaasi teosten pohjana oli aina tämä Vanerin oma linjaviivasto. Ja mua inspiroi myöskin se Vaneri niin kuin siellä liimasidosten välissä ollut burgundiväri, jota mä välillä rikoin esiin sieltä tai hankasin esiin sieltä. Ties millä välineellä nyt sattui olemaan siinä lähellä, mutta taiteen tekotapani on se, että pyrin siihen, että välineet ovat aina näkyvillä, koska se teosten luomisprosessi on niin visuaalinen, että jos siinä vaiheessa, kun se flow lähtee, tulee ulos sieltä, mä rupean etsiä, missä mun kobaltin sininen on, niin se on niinku semmoinen turhautumisen tila ja epämiellyttävä tila, että se ei toimi. Erilaiset materiaalit on siis aina esillä silloin, kun aloitan maalaustyön, mitä koen tarvitsevani. Eli siinä on maaleja, liimoja, lakkoja, työvälineitä, erilaisia ottimia, liinoja. Venäläisen taideakatemian opettajat suosittelivat Repin-instituutissa tekemään puhtaista lakanoista tällaisia siivupaloja, jotka on muuten todella hyviä maalausprosessin aikana. Ne on erinomaisia levittäjiä, pyyhkiöitä ja tämmöisiä hienovaraisia nyanssien apuvälineitä. Kaiken lisäksi lakanasta tehty pala on tosi miellyttävä kädessä. Ja mä tykkään työstää niitä ja lakanakangas, kun se revitään, niin se oman luonteensa vuoksi myöskin menee symmetrisesti neliöiksi. Se on hyvin nopea tehdä ja ne on käteviä välineitä ja mä suosin myöskin kiertoon laittamista. Sellaisia esineitä, jotka ovat kodin normijuttuja, esimerkiksi säilykelasipurkit tai jonkunlaiset muovilautaset, joita mä käytän maalipinnan alustoina, tai sitten pahvinpalat. Et erilaiset jutut, mitkä normaalisti lähtis roskikseen, niin mä pyrin käyttämään aika paljon studiolla.
Akryylicollagesissa tämä Vanerin linja oli vähän niin kuin sävellysprosessissa, niin musiikin isku on niin kuin eka, että on se beat, että kuinka nopea isku, kuinka syvä, onko se basso, onko se kevyt. Samalla lailla ne linjat oli mulla se ensimmäinen isku kuin säveltäjälle. Sitten mä aloin kokoamaan siihen näitä elementtejä. Näistä vanhoista lehdistä leikkelin sen, mikä kosketti minua hirveällä vauhdilla, spontaanisti analysoimatta. Jota kautta niihin sisältöihin tuli mielenkiintoinen jännite ja minun aikalaiseni valintaprosessi liittyen mediamateriaalien, joka sisälsi tai joka oli ennen syntymääni. Ja olihan se mielenkiintoista, siis kun oli nämä hyvin intensiiviset, värikkäät tarinankerronnan visuaaliset, isot kollaasityöt galleriassa, jotka saattoivat olla tosi villejäkin ne nimet, mutta silti ne oli hyvin dekoratiivisia ja sitten se ihana UV-suojainen lakka oli siinä päällä, joka syvensi kaikki nämä värit ja kuvat ja myös suojasi niitä, niin ihmisten reaktiot, jotka oli syntynyt 20 vuotta aikaisemmin ja elänyt sen media-ajan, jota minä käsittelin tuoreeltaan, mutta se oli kuitenkin vanhaa materiaalia, mutta se oli mulle uutta. Hyvä, ettei jotkut tullut silmille silloin, kun mulla oli kuvassa Tabes Lior, joka ei merkinnyt mulle mitään muuta kuin nätti naama, ja sitten joku de Gaulle tai Sibelius laitettu saman kuvaan, vaan sen takia, kun ne tuntui sopivan yhteen. Että just se, että kuinka lyhyt onkaan mediamuisti, mutta se on lyhyt sen takia, jos sen sisältöjä ei opeteta eteenpäin. No mikä on sitten se, mikä jää ja menee eteenpäin? No sehän on valintaprosessi niiltä henkilöiltä, jotka antavat meille historian materiaalit. Ja se voi olla lähihistoria, mutta se on kuitenkin jonkun valintaa. Tämä tarkoittaa koulukirjoja, yliopistomateriaalia, lehtiä, mediatarjontaa, mutta myös meidän omia postauksia nettiin. Se on jatkuvaa valintaa ja sitä meidän valintaa tällä hetkellä seurataan. Eli me olemme jatkuvassa digitaalisessa meressä, jossa meidän klikkauksia automaattisesti seurataan. Kaikki tämmöiset isoväli valvoo teoriat mun mielestä ei ole aiheellisia, koska tässä on selvä, hyvin pragmaattinen markkinointikokonaisuus, joka on menossa. Mun isäni, joka oli hyvin mielenkiintoisessa kansainvälisessä työssä, hän oli Sperryllä, Unisysillä, Univacilla töissä silloin, kun oli näitä ensimmäisiä tavallaan IT-keskuksia. Niitä oli Lontoossa, Singaporessa. Paljon ennen Piilaaksoa Los Angelesissa oli myös muualla näitä keskuksia, joista aloitettiin digitalisaation ja digitaalinen aika. Mun isä oli tämmöinen rajaton vapaa-ajattelija. Joku voisi sanoa jopa, että tämmöinen vähän niin kuin Peter Pan, joka kiertää ja matkustaa 250 päivää vuodessa. Mutta hän oli tosi mielenkiintoinen sparraaja ja valmentaja minulle, kuka opetti rajatonta ajattelua ja erottelukykyä niin kuin arvioimaan materiaalia, jota annetaan ulkopuolelta. Ja tähän liittyy myös mun kansainvälisyyteni, eli mä oon aloittanut koulun Englannissa 5-vuotiaana, joka myös palveli sellaista luovaa ajattelua, koska Suomessa, kun me tultiin takaisin, mä aloitin se vasta 7-vuotiaana. Mulla oli eka vaikea muistaa kieltä, mutta mä äkkiä sain napattua suomen kielestä taas takaisin. Suomessa on syntynyt, niin tää tämmönen, että pari vuotta siellä ikäkauden 5-7 aikana olet Englannissa eliittikoulussa, jossa hoetaan kuinka upeaa luovuutta sinussa on. Ja samaan aikaan leikin kautta opetetaan matematiikkaa ja lukemaan. Se oli erittäin tehokas, vähän niin kuin monimedia-opetusmetodi, joka vaikuttaa minuun koko elämäni ajan. Tässä puhutaan siis 70-luvun alusta. Ja
sitten kun tultiin Suomeen, mä olin silloin ekalle tietenkin tultiin, niin mä aina tunsin olevani erityinen ja erikoinen hyvällä tavalla, kun olin kaksikielinen. Eli olin suomalainen ihminen, joka olin myös kotikieleltäni englanninkielinen. Ja tämä teki semmoisen dualistisen myönteisyyden mun elämään, jossa oli äärimmäisen juurtunut kotimaani rakkaus, luontorakkaus, kulttuurinen rakkaus, joka on länsisuomalainen perhekulttuuri. Ja myöhemmin mentiin sitten Helsinkiin ja Espooseen ja siitä kautta sitten Lappiin. Niin kuitenkin tämä kansainvälisyys, että sulla on toinen jalka aina lentokentällä. Sä hyvin nopeasti on-off käännät sen englannin kielen päälle. Sä et pelkää, sulla on tämmöinen niin luontainen vapaus kulkea. Tässä kaikessa tämä media on jotenkin kulmakivenä ja myös vuorovaikutus. Että just tämä kollaasien idea, mä muistan vielä sen tunteen, kun mä tein niitä sen intohimoiset 10 vuotta plus miinus, se mieletön niin kuin tunne siitä, että mulla on aina seuraa ilman, että mun tarvii istua jonkun kanssa yhdessä. Ja tässä tulee se persoonatyyppi, joka on hyvin tyypillinen muotokuvan tekijöille. Ja se on se, että sus on vähän niin kuin 50% introverttia ja 50% ekstroverttia. Ja jos tämä niin kuin 50-50 ei ole tasapainossa, tuntuu, että jotain on liikaa. Jos mä oon liikaa siellä ekstroverttipuolella, että mä oon koko ajan avajaisissa, istun palaveria, juoksen, kipitän, kuuntelen kaupunkien ääniä, olen remonttimetelissä, olen jossain impulssivirrassa, missä on viestintää, vuorovaikutusta, kohtaamisia, myös mun omaa läsnäoloa ihmisten kanssa liikaa. Mulla tulee semmoinen tunne, että mä en saa yhteyttä omaan voimaani. Sitten taas, jos mä oon liikaa yksin, niin mä tunnen olevani synkkyydessä ja jotenkin yksinäisen masentunut. Että just se, että se tasapaino on siellä, niin siinä meni kyllä aikaa hoitaa sitä. Voitaisiin sanoa, että löytää itsensä tai asettua itsensä sisälle. Ja tämä akryylikollasien idea löytyy siitä lisää muuten sinikunnas.net. Siellä on myös kuvia. Niin se oli tämmöinen kommunikaatio siinä introverttitilassa, ollen täysin ekstrovertti. Mennään lähihistoriaan, joka oli vielä suunnaton inspiraatio. Ja sitten siihen tuli se rajattomuus ja vapaus ottaa se lähihistoria täysin haltuun. Ja siinä yksin ollessaan vaan niin kuin antautua täyteen vapauteen, yhdistää niitä mediaelementtejä yhteen. Päälle kaunis, ornamentillinen, dekoratiivinen maalaus ja sävellys oli siinä. Musiikki on ollut mulle aina tärkeää ja mä tänä päivänä laulan, mutta mä edelleenkään en osaa nuotteja. Samalla lailla kun tein niitä kollaaseja, haluaisin ottaa äänet haltuun luovuudessa ja tehdä sellaisia hienoja tietokonesävellyksiä, jotka olisi samalla lailla vapaita, mutta tiedän, että minun täytyy musiikin teoriaa myös opiskella, eikä vain laulua, joka on mulle tosi rakas. Tänä päivänä toimin myös taidepuhujana, olen entinen radiopuhuja ja koen sen voimavarana, että visuaalinen toimija ja kuvataiteilija kykenee pistämään puheen muotoon sen visuaalisen tilan, joka saattaa olla vaikea laittaa puheeksi. Ja ne kaksi asiaa eivät kohtaa täysin toisiaan. Kain Tapper sanoi minulle aikanaan, että hei Sini, kuvataide ei ole kirjallisuutta, kun mulla on tämmöinen intohimo tehdä pitkiä tarinoita myöskin kuvataideteoksistani. Nykypäivänä voitaisiin ajatella, että tämä on vähän niin kuin monimediatyöskentelyä. Mutta se on aika vaikea tunnistaa itsessään se
taideelementin olemus sillä hetkellä, kun se kangas ja maalaamisprosessi on jotenkin niin turvallinen ja tuttu. Mutta kun luo taiteilijana, niin voi miettiä, että okei, mitä mä tässä oikeastaan teen, että nyt mä maalaan, mutta onko tämä prosessina sävellys ilman nuotteja? Kun kerron tarinaa teoksistani, olenko monimediataiteilija tällä hetkellä. Mutta toisaalta ei sillä oikeastaan mitään merkitystä, kun vaan antaa sen flown tulla ja se mikä tulee, niin tulee. Mä puhun usein muutosvoimasta, että mä olisin muutosvoimainen taiteilija, koska mä oon asunut yli 20 paikassa elämäni aikana pääasiassa isäni työni vuoksi, osittain Yhdysvalloissa ja sitten Iso-Britanniassa aloittanut kouluni ja Espoossa ja pitkin Suomea ja aina tykännyt matkustaa paljon. Siihen tuli tauko taantuman aikana ja se oli semmoinen 10 vuotta kesti taantuman jälkeen, kun se vielä jatkui. Niin tämä muutosvoima ei oikeastaan ole niinku sellainen, koska mulle sana muutosvoima merkitsee jotain transformaatiota, että nyt niinku todella synnytti uudelleen Phoenix-tuhkasta jotain tämmöistä superjuttua. Että oikeastaan mistä puhutaan enemmänkin kuin muutoksesta on avautumisesta. Ja sulla on tavallaan tämmöinen tietty malli, mikä on se opetettu malli. Eli nyt käydään tätä koulua, nyt tehdään tätä toimea, ollaan tässä hetkessä tällaisena. Mutta sitten siellä sisällä, sun hengessä, siellä on paljon enemmän. Se on käsittämättömän laaja, mitä ihmisen henki voi tehdä. Ja mä tunnen ihmisiä, jotka meditaatioprosesseissa kykenee menemään kaukoparannukseen tai tällaiseen niin syvään avautumiseen, että ajattelee, että onko tuo ihminen enää ollenkaan, että se kykenee toisen puolelle maailmaa sanoa, mitä toisen aurassa suurin piirtein on. No kaikki ei usko tähän, mutta mä oon nähnyt, kun ne ihmiset on toiminnassa, tekee sitä. Ja sitten ajatellaan, että nyt tässä on joku superguru tai jotain. Ei se näin mene, vaan siinä on ihminen, joka on auki ja yhteydessä siihen hetkeen. Hän on erityisherkkä, hän on jollain lailla lahjakas, mutta hän on myös avautunut. Ja mitä se avautuminen tarkoittaa, on se, että siinä on tiettyjä metodeja, millä se on mahdollista. Toiset voi olla semmoisia, että ne kykenee niin kuin nopeisiin kanavointeihin tai jotain. Tunnen heitäkin paljon, mutta ei ole mitään mystistä siinä, että on erityisherkkä intuitiivinen, koska erityisherkkä ei ole sama kuin yliherkkä. On ihminen, joka on yhteydessä hetkeen, on maa ja taivas yhtä aikaa, on ei-näkyvä ja näkyvä yhtä aikaa läsnä. Siellä on paljon semmoista asiaa, mitä tiede ei ole vielä löytänyt, mutta tiede palvelee myöskin intuitiota ja se palvelee taideprosessia. Ja tätä kaikkea tukee Suomen luonto. Luonto pohjoisessa, luonto yleisesti. Luonto on paljon palvellut suomalaisten intuitiota. Meillä on näitä intuitiomuisteloita ja kokemuksia ollut läpi monen sukupolven, mutta siitä ei ehkä ollut niin luvallista puhua protestanttisessa maassa. Ja mulle ne ei ole toisiaan ulos sulkevia. Mulla on tietty tapa katsoa jumaluutta. Mä uskon yhteen yhteiseen Jumalaan. Ja se on mun uskoni, joka on mulle tosi rakas. Suomen luonto on vähän kuin tällainen yhteyden ja ykseyden temppeli. Kun siellä viettää aikaa, niin erityisherkkä ihminen aistii valosta, varjoista, tuulen kulusta, miten puut liikkuu, miten se ykseys toimii. Et se on vähän kuin sinfonia. Mennään taas siihen musiikkiin, että luonto on täydellinen sinfonian tekijä jokaisessa hetkessään. Mutta ne saattaa olla niin hienovaraisia nyansseja, että pelkästään tuulen kulusta niin näet
miten se sinfonia sillä hetkellä muotoutuu. Tuulen kulku, veden kiertokulku, ykseys, jossa tapahtuu liike ja luonto pyrkii jatkuvasti symmetriaan, mutta se on pyrkimys. Hyvin harva asia on täysin symmetristä, kun ruvetaan mittaamaan oikein tarkkaan. Tässä tekoäly voi auttaa myöskin katsomaan, että miten luonto etenee siinä pyrkimyksessä. Sitä kautta voidaan myös sisältöjä ja ennakointia tehdä siinä, että miten virrat kulkee, miten tuulet kulkee, miten evoluutio menee, kun tarkastellaan luonnon pyrkimystä symmetriaan, niin silloin tiedetään, mikä on luonnon suunta. Näistä asioista on paljon kirjallisuutta ja mulle sanat niin kuin intuitio, innovaatio, inspiraatio, ilo, ideat, isot iit, niin ne on aika ehkä ylikäytettyjä tietyllä tavalla, mutta on vaikea kuvata asioita, mitä sana intuitio sellaisenaan kuvaa, niin toisella sanalla. Sellainen mielestäni on kaventumista ja rajallisuutta, jos me arvioidaan asioita ja ihmisiä sanojen kautta yksinomaan. Että arvioidaan, että jos joku on tietyn ammatin edustaja, että hän olisi tietyllä tavalla elävä, tai että joku on intuitiivinen, hän olisi foliohattu, tai se, että jos joku on erityisherkkä, hän olisi yliherkkä, tai joku on taiteilija, niin ne taiteilijat. Että siellä on paljon sellaista, voisi sanoa jopa melkein rasistista ennakkoajattelua liittyen tiettyihin fyysisiin tapoihin olla tai fyysisiin olemuksiin, asuihin, ammatinvalintoihin. Suomessa ennakkoluuloja kohdistuu ammatinvalintoihin tosi paljon. Seuraava näyttelyni on 2024 keväällä helmikuussa Helsingissä. Ja voitte katsoa sinikunnos.net lisätietoja näyttelystä. Kiitos kun taidettani seuraatte. Ja sitten myöskin tällaisia ennakkojuttuja voi hankkia Holvi-sivuiltani, eli holvi.com/shop/sinikunnas. Tulen 3 kuukautta keskittymään intensiivisesti uusien teosten tekemiseen. Ja tällä kertaa näyttelyni aihe liittyy veteen. Mä oon tässä 3-4 vuotta saanut semmoisen tunteen, että niin kuin vesi kutsuu, että tavallaan meret kutsuu. Ja mulla aikaisemmin meret eivät sillä tavalla olleet niin suuri inspiraatio kuin nyt. Nykyinen kotini Lappi on suuri luontoinspiraatio ja samoin myös sen vedet. Kauniit sävyt, värit, tuulen tuntu, veden äänet, tulvavesi. Tässä näyttelyssä tulee olemaan teos, joka käsittelee tulvaveden henkeä. Tulee olemaan paljon abstrakteja teoksia ja mahdollisesti jopa semmoisia pieniä esinekoosteita, mutta en ole ihan vielä päättänyt, laitanko niitä esille. Mutta tällainen abstrakti vapaus veden hengen tarkasteluun sekä maailman vesien että Lapin vesien niin kuin olemusta niin inspiroi minua erittäin paljon. Jos olet kiinnostunut tästä aiheesta ja teoksistani, otathan yhteyden. Tämän audion yhteydessä on yhteystietoja ja myöskin on kiva, kun taidetyö on aika paljon itsekseen tekemistä, niin saada kuulla ihmisiltä viestejä ja ihan voi kysyä vaikka, että kiinnostaisi tämä asia, miten se etenee ja voisitko ajatella tämmöistä ja tämmöistä. Se on mulle kans kiva kohdata ihmisiä taiteeni kautta sillä lailla, että voin studiolta käsin olla yhteydessä ulkomaailmaan viesteillä, mutta silti keskittyä taidetyöhön studiolla intensiivisesti. Oi noita isoja i-sanoja intensiivisesti, siinä tuli taas yksi. Meret, maailman meret, kiinnostaa mun tosi paljon.
Olen mukana Mertensuojeluhankkeessa, joka on viestintähanke ja olen tehnyt sitä työtä tässä nyt 22 syksystä alkaen, eli viime vuoden syksystä alkaen. Ja siinä on hirveän paljon sellaista kevyttä mahdollisuutta tarkastella maailman meriä ja vesiä hyvin tunnepitoisesta näkökulmasta. Niihin on hyvä löytää jokin yhteys, koska meidän täytyy olla yhtenäisiä, jotta se asia etenee. Tämmöinen asia kuin luonnonsuojelu, mertensuojelu, ympäristösuojelu, ne tarvitsee yhteisöllistä yhteistä päätöstä, jotta se toteutuu. Siellä ei oikeastaan voi sooloilla hirveästi ja jos on radikaali, pääsee kyllä mediaan, mutta tapahtuuko mitään, joka auttaa luontoa? Se jää sitten arvioitavaksi. Parisen vuotta sitten minulla kävi jotain, mitä taiteilijana en koskaan ajatellut. Ja se oli oikean käden toimintakyvyn menetys. Mä otin toisen koronarokotteen ja sen jälkeen mulla alkoi tulla vaikeuksia niveltäni kanssa. En tiedä, johtuiko se suoraan rokotteesta vai olisiko ollut niin, että mulla oli joku alttius ja sitten joku ainesosa ei vaan sopinut mulle siinä. Mutta seuraukset oli kuitenkin mun elämässä poikkeuksellisen haastavia. Ensinnäkin se kova kipu, mikä oli nivelissä koko ajan, tuntui kun siellä olisi joku laittanut puukon sisään. Kipu eteni oikeasta kädestä, jossa se voimakkaasti alkoi, joten kautta tuli myös jäätynyt olkapää ja eteni vasempaan käteen, lonkkaan, polviin, nilkkoihin, kyynärpäihin. Ja ei niinkään kämmenten niveliin, vaan kämmen luihin, eli noihin luihin, jotka on kämmen selässä. Nämä hermokivut oli mulle vaikea matka. Sitä yritettiin hoitaa eri tavoin. Se on pitkä tarina, en mene siihen. Mutta joka tapauksessa se prosessi parantua kesti melkein 2 vuotta. Ja nyt ollaan siellä loppusuoralla. Niin nyt se iso I, eli ilo. Ja jotenkin tämä mahdollisuus, että mä voin taas uudelleen maalata, tuntuu siltä niin kuin mä olisin jäänyt eloon. Että voin tehdä näyttelyn ja voin tarjota sen nähtävän.